Yes, mä aloitan. Let's go! Niin joo, mullahan on tulossa itse asiassa tämmönen CLA. Niin, täyssähköinen. hyvä päästä kiva. vähän koeajaa. On tosi kiva. Olen yrittänyt tässä, mutta on ollut niin suosittu ilmeisesti, että en ole päässyt vielä. Niin just jono on ollut pitkä. Kyllä. Mutta on kyllä hieno-oloinen laite. Ja tässä on hyvä, kun tässä on se range kuitenkin nyt sit menee jo yli 700 varmaan. Joo. Se on aika makea. Ei tarvitse sitä reittisuunnittelua niin paljon miettiä niiden latureiden kautta, vaan Juuri näin. huoletta painella. Kyllä. Joo, no mitäs sit, jos sä et ois lähtenyt seiväshyppääjäksi, niin mitä Vilma olisi tehnyt? Mä ajattelin, että mä olisin halunnut opiskella ensihoitajaksi. Okei, siistiä. Tällä hetkellä on sellainen olo, että ei musta kyllä välttämättä ihan ensihoitajaa enää ole tulossa. No. Että se vaikuttaa kuitenkin, tai on vaikuttanut omaan semmoisen mielenkiinnon suuntautumiseen paljon niin kuin toi oma ura. Joo. Se oli yksi mun semmoinen kans lempikysymyksiä, mitä on niinku omilta vanhemmilta kollegoilta tykännyt aina kysyä. Että mä aina kysellä, että mitä te meinaatte tehdä, kun te lopetatte. Se on kuitenkin niin iso sit elämänmuutos. Joo, mähän on ollut niinku 1,5 vuotta tässä nyt niinku eläkeläinen tavallaan. Niin onhan se niinku erikoista. Kun on tottunut olemaan 200 päivää vuodessa reissus Niin. ja huolehtii vaan itsestään. Niin Mikä on ollut parasta ja pahinta? No ehkä vähän semmoinen tekemisen puute välillä. Se on ehkä niinku pahinta. Toki eihän siinä auta muu kuin menee tekemään jotain. Joo, mulla on sellainen rahasto ollut jo vuodesta 2019. The 59 Fund, eli me tuetaan niinku nuoria ammattilaisia. 300 tonnia ollaan jaettu tässä tähän mennessä niinku stipendejä sieltä. Ja se on ihan kivaa tekemistä ja sitä mä aion tässä niinku kehittää sitä meidän fundin toimintaa ja myös tulevaisuudessa. Että siinä riittää kyllä hommaa. Vähän tommoista niinku perintöä. Niin, sit vähän itsekin pääsee mentoroimaan näitä nuoria pelaajia. Ja ehkä pitää totutella vaan siihen tavallaan uuteen elämään. Että Kaipaat sä niinku sitä elämäntapaa? No kyllä mä kaipaan niinku niitä ihmisiä ja sitä porukkaa. Että meilläkin kumminkin, mä olin 15 vuotta melkein siinä pääkiertueella, niin siinä on se sama porukka, joka siirtyy vaan paikasta toiseen. Että siitä tulee niinku perhe. Niin. Ja olihan se iso juttu lopettaa, mutta aikansa kutakin. Näinhän se vähän menee. Niin, tulee aina uusi vaihe. Mä huomasin sen kanssa tossa, kun mä olin käytännössä niinku 2 vuotta semmoisesta niinku normaalista kilpailemisesta sivussa. Että oli fyysisiä vammoja ja sitten tuli just näitä niinku psyykkisiä haasteita ja sairaslomaa ja muuta. Mut sit kun mä menin takas kuukausi sitten semmosia niinku ihan silleen terveenä normaaleihin kisoihin, missä on niinku just se semmonen se niinku lajiperhe. Niin mua jännitti tosi paljon. Oli vähän sellainen ressi siitä, että pärjääks mä ja mitenköhän tää nyt menee. Ja kun ei ole hetkeen ollut niissä gameissa mukana. Ja sit niinku huomasin jotenkin sen, että siellä on se perhe, joka otti niinku vastaan myös. Ja sit vitsi, että tätähän onkin niinku kaivannut. Että sit siellä olikin tosi semmonen kotoisa ja turvallinen ja niinku tuettu olo. Kyllä. Vaikka itse ajattelee, että mitäköhän on nyt ajattelee, niin kyllä ne kaikki muut urheilijat ymmärtää. Joo, niin. Sen huomasi niinku siitä, että vaikka mä en missään ihan ennätyskunnossa vielä ollut, enkä mitään niinku omia huippusuorituksia niin vielä tehnyt, niin sitten ymmärsin, että mistä kontekstista se tulee. Ja tuli se, että vitsi, toi oli siistiä, että sä oot takaisin, toihan menee ihan sika hyvin. Ja jotenkin, että tuli semmoinen olo, että ehkä mä pärjään. Ehkä mä kuitenkin pärjään. Mites sun vammatilanne nyt? Onko kaikki sul kunnossa niin kropassa? Nyt on kaikki kyllä tosi hyvin. Hyvä. Tosi hyvin. Et osaa arvostaa kyllä sellaista tilannetta, että sanotaan ei ole mitään sellaista tulipaloa, mikä pitäisi niinku hätäsammuttaa. Että saa sillä rauhassa tehdä. Tuossa oli aika möykkystä ja myrskysää useampi vuosi. Ja kyllä mun nyt uran mittaan aika tasaisesti aina on jotain vammoja ollut, niin sitä ei kuitenkaan mikään ihan teräksestä tehty ole. Niin. Ei henkisesti eikä fyysisesti. Joo, mutta kyllä tuo henkinen puoli on tässä noussut niinku. Ja mitä pidemmälle meni omaakin uraani, niin se niinku nousi vähän enemmän pintaa sitten. Ja muutenkin nyt on ollut ihan kiva nähdä, että kun itsekin on niinku puhunut siitä julkisesti ja sinäkin oot, niin aika monet on sitten uskaltautunut.
Eikö se ollut niin, että säkin niin kuin ihan tavallaan kesken vielä sun ammattilaisuran tavallaan julkisesti puhuit? Joo. Mikä se sun kokemus silloin oli? Mikä niinku... No siis, mullahan kävi silleen, että mä olin Roomassa ja mä olin pelannut ensimmäisen kierroksen ihan hyvin vielä tuossa DP World Tourin kisassa ja sitten ennen toista kierrosta niin olin lämmitteleessä pukuhuoneessa ja yhtäkkiä alkoi nousee sellainen niin kuin, joku täältä näin, ihan sellainen fyysinen niin kuin, juttu ja sellainen ihan järkyttävä paniikkikohtaus, joka kesti 4 tuntia. Makasin siellä ja siellä kävi kaikki lääkintämiehet ottamassa pulssit ja kaikki. Ja mä luulin, että kuolen. Että tää on sydänkohtaus varmasti, että tää oli nyt tässä. Niin. Mutta eihän se ollut, eikä ollut miehessä niinku sit mitään vikaa, mutta siitä alkoi niinku vuoden tauko. Sitten siitä yhdestä jutusta. Koetko, että siinä oli jotain semmosia tavallaan merkkejä, että jälkikäteen kun miettii, että kun jotenkin ajattelee se, että toi on se niinku, tietyllä niinku peräseinä, että kun siitä tulee noin niinku fyysistä ja niinku rajuu. Siinä oli paljonkin merkkejä nyt tälleen kun jälkikäteen miettii, mutta silloin ei niinku ajatteli, että ei tässä nyt mitään, että nämä on ihan normaaleita. Musta tuntuu myös, että tosi moni sellainen asia, mitkä voi olla tommosia ennusmerkkejä ja varoitusmerkkejä, niin ajatellaan, että no tämähän kuuluu ammattiin. Niin. Että tää on tällainen ammatti ja kaikkea pitää kestää ja tää on niinku, on muillakin. Joo, siis läpi harmaan kiven, niin. niin kunnes tulee se seinä vastaan, niin vedetään täysin. Ei siinä. Se on kyllä tosi hurjaa. Ja sitten tavallaan kun se tulee se semmonen oikeasti peräseinä, niin sit se voikin olla aika pitkä. Joo, se oli aika pitkä prosessi, että siinä meni niinku pari kuukautta, että ei pystynyt menemään niinku ruokakauppaan, missä on ihmisiä. Joo. Et ei ollut kyllä kiva tilanne, mutta onneksi sitten hyvä medikaalitiimi ja saatiin kaikki, eka katsottiin fyysiset puolet, että on kunnossa ja sitten mentiin sinne henkiselle puolelle sen jälkeen, niin se oli kyllä tosi jees. Tuliko sulla sellainen joku oivallus siitä, että mistä sellainen tilanne johtuu? No joo, ehkä vähän niin kuin elämäarvot tai silleen meni uusiksi, että siitä ehkä oli tullut vähän liian tärkeät siitä omasta pelaamisesta, siitä urasta, että se oli niin kuin identifioitunut niin kuin, että se golfari oli se koko ihminen. Joo. Et jos sä pelaat huonosti, niin sit sä oot myös huono ihminen ja kaikkea tällaista. Et määrittää sun arvon niin että ihmisenä se oli mennyt yli. Joo. Mihin se nyt ollaan? Pääsee täältäkin näköjään vielä läpi. Luulen, että täältä pääsee. On kyllä aivan uusia seutuja mulle. Ei se mitään, hyvä tutustua näihinkin. Oh. Pitäisikö vaihtaa kuskia kohta? Sopii. Yes. Joo. Maisemapaikalle. Noniin, sit vaihdetaan. Sweet spot. Seppo Taalasmaa. Kato niin jo. Bongaus. Tietenkin tuntee aivan se silleen, että nyt on kamerat ja sit lähtee. Mitä mieltä sä oot niinku odotuksista, mitä asetetaan urheilijoille? Mä oon aina vihannut sitä odotukset-sanaa. Joo. Tavoitteet on ihan eri asia kuin odotukset. On, ja sit niinku semmonen vaikka joukkueen virallinen mitalitavoite on ollut mulle myös aika semmonen haastava konsepti. Et kun kuitenkin se on se jokaisen urheilijan oma henkilökohtainen tavoite ja oma henkilökohtainen ura ja se on aina siihen sen hetkiseen tilanteeseen niinku sit hetkisestä tilanteesta riippuvainen. Et mun tekeminen ei muutu siitä, että joukkueella on joku tavoite tai olympiakomitealla on joku tavoite. Aivan. No mä koin sen ainakin niinku Pariisin olympialaisissa tosi vahvasti, että mulla oli mennyt niinku Pariisiin edeltävät pari vuotta tosi hyvin. Ja oli niinku, itellä oli odotukset tosi korkealla ja niinku ihan oikeasti silleen, että olympiakultamitali niinku mielessä niinku teki areenas ja tuli sitten semmosia niinku uutisia tai tiedotteita, että Suomen joukkue odottaa kesäolympialaisista 2 mitalia. Joo. Niin kyllähän niissä mitaleissa on nimilaput siinä kohtaa. Niin, jos koko joukkueessa on 2, niin sit siinä on ehkä niin kuin sanotaan 3, 4, 5 urheilijaa, keneltä niitä odotetaan. Niin sit jos sanotaan, että meillä on nyt 2 mitalin tavoite, niin kyllä Murro Vilmalla on semmoinen fiilis, että siinä on niin kuin nimilappu, että sun pitäisi tää täältä nyt niin kuin ottaa. Niin kyllähän se paine niin kuin tuntuu. Ja varsinkin sit siinä kohtaa, kun sit puoli vuotta ennen olympialaisia mun rupesi menemään asiat väärään suuntaan ja tuli vammoja ja muita, niin se kyllä tuntui. Musta tuntuu, että mulla kävi eniten niin, että
mä oon siis varmaan jostain 14-vuotiaasta asti ajatellut, että 26-vuotiaana Pariisin olympialaisissa mä voitan olympiakultaa. Niinpä. Ja se näytti siltä, että se on niinku mahdollista niinku Niinpä, juna oli menossa. Siihen asti, kunnes niinku 2 kuukautta ennen tuli sit se viimeisin vamma ja sitten totesi, että tää ei tuu niinku, tiesi jo, että tää ei tuu toteutuu. Niin. Et musta tuntuu, että mä olin niinku just sieltä 14-vuotiaasta asti maalannut sellaista taulua. Ja sitten pari viikkoa ennen kisoja joku vetää niinku mustalla maalilla siihen niinku sen taulun päälle ja se koko kuva tavallaan niinku häviää. Niinpä, ihan hirveä tilanne. Se on kyllä. Mä sit sen kauden jälkeen kyllä se oli mulle niinku isoin ja päällimmäisin ajatus, että mä en niinku tee enää ikinä. Että tota kokemusta mä en halua enää ikinä kokea. Ja. Välillä mietin, kun puhuu näistä jostain vaikka niinku mielenterveysjutusta tai mitä haasteita on ollut, että onko tämä ihan semmoista ankeeta vaan. Niin ja itsehän sitä jännittää, mutta sit huomaa, että jengi on niinku tavallaan sun puolella kuitenkin. Niin. Niin. Inhimillisiä asioita. Kyllä. Mun mielestä niin urheiluuran lopettaminen on ihan siis äärettömän mielenkiintoista. Joo, siis niin se on. kaikkien kohdalla. Että just se, että miten se päätös vaikka tulee, koska kun sitä ei pysty niin kuin myöskään ennustaa. Että mullakin on nyt silleen niin kuin ajatuksia tavallaan sit oman uran lopusta, mutta sitten samaan aikaan semmoinen, että eihän mä voi tietää, mihin se oikeasti loppuu. Että en mä voi tietää, mikä se driveri tai motiivi tai syy sit lopulta kuitenkaan on. Niinpä. Mä oon selkeästi nyt johonkin umpikujaan. Nyt tarvii kääntyä. Joo, mulla se oli ehkä vähän niin kuin silleen, ajattelin aina, että sit kun mä en enää pärjää, Niin. niin sit mä niin kuin lopetan, mutta kyllä mä niin kuin ihan loppuun asti siis toiseksi viimeisellä viikolla vielä niin taistelin voitosta. Niin. Vielä viimeisen päivän ja ehkä se olikin vaan se, että mun piti tavallaan todistaa se itselleni, että mä vielä pystyn. Miten sun ura niin loppui tai miten se päätös tuli tai se tilanne? No joo, mullahan oli se vuoden tauko, oli sen uupumuksen tai sen jälkeen. Sit mä tulin niinku takaisin ja treenasin hyvin ja sit mä aloin pelaamaankin ihan hyvin. Pelasin monta kisaa hyvin ja sit vaan loppu bensa. Ei jaksanut enää. Sit niinku huomasin sit Madridissa tossa 2024 niin syksyllä, että kyllä tää oli nyt tässä. Et lähti kaikki voimat niinku harkkarundilla ja tuli kaikki tunteet pintaan ja tajusin, että nyt tää on viimeinen kierros, mitä mä täällä pelaan. Ja kävin ilmoittaa mikä homma ja otin lennot himaan. Mä lähden nyt kotiin. Mä lähden nyt kotiin enkä muuten tuu enää takas. Sitten jengi oli silleen, että no kyllä, nähdään sit pari viikon päästä. Katsotaan vaan, kun tuut vielä. Niin, mut enpä on mennyt. Mä jotenkin haaveilisen niinku siitä sellaisesta niinku uran lopusta, että oikeasti saa itse valita. Että mä valitsen, että tää nyt riittää. No se olisi se kaikista paras. Kyllä. Niin onko sulla niinku tavallaan uran jälkeisen elämän haaveita tai miltä semmoinen niinku tavoitteiden asettelu tai unelmoiminen tuntuu sit niinku tulevaisuutta kohti? Joo, siis kyllähän sitä niinku, kun on aina ollut tavoitteita ja niin kyllähän sitä kaipaa, että pitää olla jotain, mitä kohti menee. Että kyllä mulla on nyt tää nuorten pelaajien tavallaan auttaminen ja se, että me saadaan tää Suomi-golfi niinku ylös nostettua. Mutta se vaatii myös meiltä jo lopettaneilta entisiltä huipuilta niinku, mun mielestä siellä on sitä niinku korvaamaton tietoa, mitä ei muilla ole. Niin. Toivoisin, että olisi paljon enemmän väyliä silleen, että vaikka niiden niin kuin oman uransa lopettavien ammattilaisten niin kuin osaamista pystyttäisiin hyödyntää paremmin. Et se ei ole ihan sille itsestään selvää, että kyllä musta tuntuu, että yleisurheilussakin ne vähän häviää tuhkatuuleen, ne jotka on vaikka sen oman uran jo käynyt ja siellä olisi paljon osaamista, mistä olisi hyötyä, kun se osattaisi valjastaa oikein. No mites sitten, jos ajatellaan, että kun sulla on ura ohi ja minkälaisia muita unelmia sulla on elämässä tai ajatuksia, visioita? No mulla on aika semmonen toiveikas ja vähän semmonen innostunutkin olo siitä, että niinku, se tuntuu tavallaan mahdollisuudelta, että niinku tätä uraa ei voi ihan niinku tappiasti tehdä. Et aina on miettinyt sitä ja tiedostanut sen, että niinku tulee tulemaan se semmonen vähän niinku toinen elämä niinku sen urheilijuuden jälkeen.
mä otan tosi mielenkiinnolla, että millainen vaikka työura mulle tulee. Mulla ei ole mitään sellaista selkeää, että tässä on mun unelmaduuni ja mä pyrin niinku siihen. Ja kyllä mulla toki on silleen, ajattelen, että ei se ole se, niinku se ei väsypäijyys, mikä on niinku tärkeintä, mitä mä voin olla. Et kyllä mä toivon, että mä oon hyvä ystävä ja puoliso ja toivottavasti joskus äiti. Ja kyllä mulla niinku semmosia haaveet on just niinku perheestä. Ja ootan ihan innolla semmoista niinku siviilielämää myöskin. Vaikka kyllä mä koen sen tosi merkitykselliseksi, että on urheilija. Ja kyllä mä oon aika paljon kuullut sitäkin, että sit kun se ura loppuu, niin sit se tuntuukin ihan kivalta, että jos löytyy vaikka jotain roolia sen niinku uutta roolia lajin sisältä, niin kyllä mä ihan avoin sillekin on. Ja just se, että pystyisi ehkä sitä jotain omaa osaamista jakaa eteenpäin, niin se voisi olla semmoinen merkityksellinen juttu. No ihan varmasti, joo. Meillä ei perheessä silloin, kun mä oon ollut lapsi, niin ei ole ollut mersuja. Mä olin aina tietoinen, että se oli kyllä vähän, niin kuin, varsinkin mun isän semmoinen haave. Ennen pitkää sit ensimmäisen mersun sit mun vanhemmat hankki. Mulla on jäänyt niin mieleen se, niin kuin, mikä on myös mulle jäänyt tosi vahvaksi semmoiseksi mielikuvaksi siitä, että millainen auto mersu on. Niin iskä sanoi, että mersun oven kun laittaa kiinni, niin se on kuin kassakaapin ovi. Sitten se just ollut jotain muita autoja mulla silloin nuorempana. Sitten kuului pieni semmonen niinku rämähdys. Sitten se vaan, ei oo mersun ovi. Niinpä. Joo, toi on kyllä hyvä joo. Nyt on tyytyväinen mersukuski hänkin nykyään. Niinpä. Joo, mun isä on kanssa nykyään. Mä sain käännytettyä sen mersuun tossa jokunen vuosi sitten, niin se oli kyllä ihan hyvä. Joo, on ollut kyllä siisti jutella ja ajella ja tutustua. Kiitos samoin, on ollut tosi kiva jutella. Kyllä. Ja hyvä tapa tutustua, siis istua autossa ja hölistä. Todellakin.